No niin, ollaan täällä Mika Vainion pään luona Parkanossa. Ja tarkoitus olisi vähän katella sinun sahakalustoa. Ja noniin. Sulla on täällä hyllyn päällä 660 stiili. Ja mitä sä tällä teet? No toi lähinnä otetaan tuota hyllytästä, kun tulee isompaa sahaa. Siinä on 90 senttinen laippa kiinni ja isompaa sahaa, isompaa puuta. Kautta. Niin. Niin. Niin isoin, mikä tuolla on kaadettu, niin taitaa olla niin, että se oli toisinpäin 2 metriä ja toisinpäin 160 senttiä, kun vähän otti kapeasta kohdasta, niin semmoinen. No niin, mutta ihan joka päivä ei tarvii. Ei. Suomessa ei, ainakaan. Ei. Mutta joo, se, kyllä se niin kuin ihan käytössä on koko aika. Että. Joo. Sillain. Mutta ei ole ihan semmoinen niin kuin joka pojan karsintasähä. Ei. Hyvä sen olisi kaatohommissa ollut sitten. Joo, pystyy yhdeltä puolen tekemään tarvittavat toimenpiteet. Joo. Tarvii kiertää ympäri puuta. Kyllä. Joo. Välillähän tulee semmoisiakin paikkoja vastaan, että sä et yksinkertaisesti vain pääse sinne toiselle puolelle. Kyllä, siellä on aita toisella puolella niin. Tai jotain. Rakennus tai jotain. Niin. Kyllä. Kerran oli semmoinen, että sinne piti päästä, mutta se piti hakea tuota kiipeilysaha, tai toi siis päällikahva saha sen. Niin, niin. Se mahtuu sinne rakennukseen ja puun väliin. Ei tarvinnut purkaa rakennus. Niin. Et saa puun kaajettua. Joo. Joo, siirrytäänkö seuraavan sahan luokse? Mennäänkö GTAlle vai meni? No ei, se on. 2.6 on et sä ois sitä hankkinut, jos sitä ei jossakin tarvittaisi. Mitä sä sille teet? Ei sitä tee kyllä oikein yhtään mitään. Koristeena. Niin, itse asiassa isäukko toi sen joskus, että tämmönen oli tullut tuonne kauppaan. Sahat ollut. Hän on, niin. Joo. Ei ole paljon käytössä. Joo. Siinä on 880. Siinä on nyt toi alaskan milli kiinni. Joo, eli sä teet lankkuja sillä. Joo, kyllä. Meillä on vannesaha Norwoodin, mikä se on, 3.6 joku kirjainyhdistelmä siinäkin oli, mutta sillä nyt ollaan tehty lähinnä ja tällä aiemmin ja tällä sitten isompaa tavaraa, jos on ollut. Nyt ollaan vain harmillisen paha, että tosiaan on tehty sitä lankkua. Joo. Ja aiemmin se oli tietysti kaatosahana, että mä ostin ton 660 tutulta, kun se lopetteli ja... Mm. Ja tämä oli aiemmin kaatosahana. Välillä ollut jopa puussa, mutta ei ole häävi käsitellä siellä. Joo, tuossa on joku 36-tuumainen, 30-tuumainen. Joo, mitä? Joku semmoinen. Joo. Olisiko se ollut 120 senttiä? Mitä se tekee? En osaa päässä äkkiä laskea, mutta riittävästi. Joo, on. Mutta tosiaan tällä laipalla nyt en ole ollut puussa, että se oli joku 7-5. Mutta se painaa jo sen verran, että... Ei ollut... Mitä se on? 10 kiloa varmaan tuo runko. En muista ulkoa. Joo. Riittävästi. Kyllä. Mutta lähdetäänkö katsomaan jokapäiväisiä työkaluja? Mennään katsomaan. Tuossa on vähän, nyt tuossa noin niinku reservinä, siinä on vähän päällikahvasahaa, yksi dolmari löytyy. 192 ja 193, ne on hiukan pieniä, niin kuin tuohon kierrosnopeus ei tahdo vain piisata. Sulla ei 200 sijaa? On. Ah, joo. On. Onko tuo 200? Ei. Se on nyt jossain. Mutta no niin. Tosiaan yksi dolmari, se ei tahdo rikkua millään toi punahattune. Ja yksi akkusahakin. Yksi akkusaha, näin ei oikein stiilitä. Tuo on niin kauhean häviä. En tykkää. Tää ei ole vaan mun käteheni tämä liipasin. Tämä varmistin ensinnäkin, kyllä siihen nyt tottuu. Sitten siihen on vaihdettu nyt karvinkin laippa kiinni. Niin näkyy olevan, ja mä en tykkää. Tää tuli yhteen eläinpuistoon, kun piti pöllöhäkin päältä ottaa pois ja niitä niin, saatu siirrettyä. Ja silloin piti ostaa, mutta... Olkohan nyt tuolla hyllyllä lähinnä. Mutta se on kokeiltu. Oh. Niin. Joku väittää, että kilpailijan merkillä olisi hyviä, mutta... Joo. No, ja sitten vähän tämmöisiin niin kuin jokapäiväisempiin työkaluihin. Niin. Joo. Esittelen nyt. Yleensä kulkee mukana varmaan 6 sahaa yleensä. Sitten tuossa alhaalla nyt saattaa olla pari sahaa.
Tämä Ducato on meidän vanha auto, tämä on nyt jäämässä niin kuin eläkkeelle ja Iveco on uusi, mutta sinne ei ole saatu hyllyjä järjestettyä vielä, niin tämän kanssa tulee lähdettyä silti. Niin, 201 on ollut ihan ok sekä takakahvasena että päällikahvasena. Mulla on yleensä puustoi päällikahvainen 201. Joo. Ja mehän sahaamme aina kahdella kädellä. Niin. Ei, niin kuin. Ei ole yhden käden sahaa. Ei ole yhden käden sahaa olemassa, joo. Että työskentele siten, kun opetat, niin se täytyy toimia. Meillä on kaljaa, joutuu maksamaan siitä sitten. Kopallinen kaljaa heti, jos erehtyy niin, vähän sen. Niin, tai muumilipskaa. Niin. Onko ja sama, jos erehtyy jättämään visiiri ylös? Ei. Joo. Mutta ohosanasta saa niin yhden sitten joutuu tarjoamaan kaikille, jotka kuulee. Koska joo, se on maailman kallein sana. Joo, tai hups. Niin. Ehkä tahdon sanan jälkeen ei voi olla, mutta joo, sitten on sitten jos menee pykälään ylemmäksi, niin 261 on ollut hyvä. Silloin kun tuli tuo Light 04 laippa, niin testasin sitä, niin se oli joku vähän yli 20%, mitä sille tuli lisää leikkuutehoa. Joo, okei. Okay. Samaa mieltä. Onko sulla 14 niin noissa kiinni? 14 ja 16. Joo. Tykkään itse 14. Joo. Kiva karsia. Joo. Mutta semmoinen niin kuin hyvä yleissaha. Kyllä. Sitten 400, mihinkä olin ensinnä tosi, en tykännyt yhtään. Se täytyy ilmeisesti ajaa sisälle. Ja sitten yksi opiskelija sanoi jonkun ohjeen, että kuinka sen sai kalibroitua. Olisiko se kestänyt joku 20 tankillista ennen kuin siitä niin kuin tuli. Eli hyvä. Se ei ottanut sun mielestä kiekkoja tarpeeksi? Ei, siis se oli niin kuin 261 tapainen, mutta painavampi. Niin. Ei, en tykännyt. Mutta nyt se on äärettömän hyvä. Sitten tuo Jyri vaihto siihen Light 04 myöskin. Niin tällä se menee hyvin. No niin, ja sehän on niin kuin halpoja kilowatteja. Niin, kyllä. Ja on tosi hyvä saha. Noi tykkää äijät tästä mistä nyt on ollut 18 vai 20? No, jompikumpi. Mutta mä tykkään pykälää pienemmän. Sitten 462 on hyvä. Joo. Melkein voi sanoa, että samanmoinen kuin tuo 500. Joo. Kahvojen takaa ja melkein ennemminkin löytyy se. Se sitten, mikä se ratkaisee, että kumpiko. Joo, yksi kappale iivareita ja joo. 261. Joo. Toi on aika tommonen yleinen paketti, millä lähdetään liikkeelle. Joo. Sitten niitä on niitä sahoja vähän tuo ympäri, mutta joo. Näillä. Mut se on sitä joka päivästä työkalua ja kyllä. Ketjua menee jonkun verran ja viilaahan ollaan yritetty oppia ja terottahan ollaan yritetty oppia. Ja toi sinänsä niin kuin saha huollollisesti ollaan hieman, tai itse olen hieman huono siinä. Niin kuin huomaa, niin sahat on paskasia ja ne on niin kuin, en niinkään kiinnitä siihen huomioon. Totta kai ilman putsareita putsataan ja semmoista huoltoa tehdään, mutta että ne on niin kuin, tässä, niin kuin nytkin tässä näin auto on tullut työmaalta. Kyllä. Niin semmoinen. Tämmöinen spesiaali kysymys, tykkääkö sä kaattaa pitkään kantoon vai lyhyen kantoon? Niin jos teet suoria kaatoja. Jos mä käytän tunkkia, niin silloin mä kaadan yleensä lyhkäsehen. Ja toi pitkäs on se hyvä puoli, että ei tarvitse kumarrella niin paljon. Mutta sitten siinä vähän häviää siinä tunkin työntövoimassa, jos sitä oikeasti tarvitsee sitä poppista sen taakse, jos se jättää korkeaksi. Ketjua menee ehkä vähän enemmän siellä. No se työllä. Ketjua menee, junino. Mutta sitten jos on myöskin sellainen asiakas, että se menee polttopuuksiin joka tapauksessa, niin ei sillä sitten ole väriä, vaikka se vähän nyt. En mä sieltä ihan alahalta rupea sitä nylyväähän. Juureniska alapuolelta. Ei. Kyllä siihen aina jonkin verran jää. Just ehkä sen ketjun takia se on jäänyt semmoiseksi. Moottorivinssi löytyy. Joo, se on ollut ihan hyvä. Yksi on jo rikottu ja tämä on nyt toinen kappale. Joo. Käytätkö sä suorissa kaadoissa vai alaslaskussa vai missä sä Alaslaskuissa ei pysty käyttämään. Joo. Elikkä siihen on sitten taas esimerkiksi tämmönen. Tämmönen kikkari. Suu kuivaa sen verran. Tässä on esimerkiksi alaslaskulaite. Tämä on Forstromin Jessen tekemä.
Ja. Mä olin ainut vissi, joka sai värit tähän, koska mä halusin sinisen ja valkoisen. Suomen värit. Kyllä. Joo. Niin, tässä on köyden lukitin. Yleensä jos lasketaan alas, se tulee tähän ulkokehälle se köysi, siitä otetaan kitka. Esimerkiksi nyt vaikka yksi kierros ja siitä haetaan se kitka. Sitten tässä on sisällä vielä vinssi, oliko tämä harkkeni vai mikä nyt ikinä oliko. Niin pystytään nostamaan esimerkiksi rakennuksen katon päällä joku pitkä koivunoksa, niin viedään kärkeen kiinnityspiste, ylhäällä on blokki ja sitten tällä vinssillä nostetaan se ensin ylös, jotta se pystytään laskemaan alas. Joo. On ollut hyvä. Tätä Jesse on tehnyt meille kaksi näitä. Eli ei saa kaupasta? Saa, vastaavia saa kaupasta. Ei juuri tällaista, Jesse on niinku parannellut sitä. Mutta tän hinta on varmaan joku 3000 niinku vastaavanmoisen. Joo. Voin kuvitella. Niin. Niillä on aina oma hintalappuunsa. Kyllä niillä värkeillä. Että semmonen. Valitan tosiaan, että tää auto on vähän tän näköinen, mutta... Sitten on kiipeilykalustoa niin kuin enemmän kuin laki sallii. Joo. Ihan tässä köysiä, matkassa. Niin, köydet ja muut löytyy tuolta. Meillä on nyt, kun oltiin vähän kauempana, niin kaikki erikoisemmat tingeltangelit on pistetty tonne, että saatiin paremmin kulkeen. Me ollaan tehty, mä rakensin tämän auton sillä lailla, että on niin kuin öljyinen puoli ja kuiva puoli. Joo. Onko tää öljyisellä puolella nyt köysiä? Ei ollut, mutta tuo tosiaan olisi niinku tarkoitus säilyttää köydet ja muut. Ja tällä puolella sitten taas noi sahat. Sitten saa vähän luukkua auki. Tän idea oli, että saa tuolta perästä sitten myöskin, niin ettei tarvi joka kerta könytä tänne autoon. Niin. Samaten saa köydet täältä nätimmin pihalle. Niin. Ja niitä on piiloteltu sitten tuonne pitkin laatikoita ja muuta niitä kaikkia tingeltangelia. Joo. Vesipönttö. Tärkeä. 18 litraa vettä mukana aina. Ihan juomista varten. Kyllä. Joo. Sä et vissyyn usko. Uskon joo, mutta että aina pitää olla reservi. Hyvällä johtajalla on aina reservi. Sä et ole taikajimiä oppinut juomaan. Mikäs se on? Vettä ja suolaa, sokeria, sitruunaa ja hunajaa. Joo, tehdään semmoinen sekoitus. Joo. Vähän niin kuin kotitekosta urheilujuomaa. Niin. Toimii. Joo. Vettä ja suolaa on koittanut, mutta... Sokeria ja hunajaa ja sitruunaa ihan sen juomakelpoisuuden takia. Ja se pelkkä suolavesi ei ehkä nyt maailman maistuin täällä. Niin, ei oo. Se oli nekaa päivä ja Aussilas kiipeämässä. Täällä oli silloin Suomessa 30 astetta melkein pakkasta ja siellä oli niinku plus 35, kun ekaa päivää lähti tekemään. Mm. Niin mä join 10 litraa sen päivän aikana vettä ja kramppas ihan koko aika. Niin. Mutta sitten se suola niin kun auttoi se. Mutta en mä tajunnut kysyä sulta, että hunajaa. Noita mukaan, niin maistuu vähän paremmin. Se on Saariston Esan lanseeraama vinkki. Okei. Okay. Toimii hellepäivinä. Joo. Joo. Joo, eli... Sä oot niinku stiilimiehiä. Mistä tämmönen niinku ihmeellinen merkki uskollisuus? Tää on vähän niinku lähtenyt ensinnäkin no se lähti siitä, että stiili ponssas mua tonne EM:iin, mutta nyt se on pelkästään se jo sitä, että kun kaikki kaverit on huskumiehiä ja hypettää sitä niin paljon, niin kyllä jonkun täytyy olla stiilinkin mies. Niin, vähän niinku vastarannan kiiski. Niin. Ja eikä siinä mitään, tuotehan on hyvä. En mä oo sama, tee huskukin, eihän siinä mitään. Mm. Vähän hauskoja aina välillä lukee niitä, kumpiko saha. Joo, ja sulla on tietysti merikontillinen, kato vanhaa ketjua ja laippaa. Niin, on, niin, kyllä. Ei pysty senkään takia vaihtamaan merkkiä. Ei. Kyllä. Mutta on tykännyt tosiaan silti ihan. Ei toskaan ollut tossa 500 mitään rikoa. Nyt se on ruvennut tekemään semmoista välillä, että se yhtäkkiä sammuu, kun se kääntää kyljelleensä. Onko sulla vinkki? En osaa sinne. Aluksi se ei tykännyt itse sekoitetusta bensasta. Me ollaan siis sekoitettu itse koko ajan. Nuukamies. Niin. Ja sitten kato, koneet käy 98 ja sitten sulla on aina sitä 2 tahtiodia mukana. Niin. Tarvitte niitä valmiita pönttöjä sitä. Kyllä. Niin se rupesi ensinnä takkuileen, sitten pari tankillista valmispensalla. Ja sitten mä ostin Stiilin Ultraa Superin sijaan.
niin sitten sen jälkeen se on toiminut. Joo. Mutta se superi oli niin kuin ilmeisesti, onhan se hinnaltaansakin vähän tyyliimpää. Tyttömerkkinen se katon niipottelee välillä. Niin. Kyllä. Ja noi on niinku 201 kokoluokka semmoiseen puussa olemiseen, niin siihen se on hyvä. Niin, tehot riittää. Tehot riittää ja kierrosnopeus piisaa silti kohtuu hyvin. Taivuttaa vaikka koivunoksoa, mihinkä haluat ja sitten poikki. Niin just, niin se. Että miten sä sen teet, kun molemmat kädet on sahassa? Minkä? Taivutan koivunoksaa? Niin. Lähden sahaamaan tietyltä puolelta. Mä en ole ikänä sahannut yhdellä kädellä. Se on kunnioitettava saavutus, joo, jos olet niin 13 vuotta tehnyt, etkä ole vielä erehtynyt. Kyllä, joo. En rehellisesti sanottava muista, että koska olisin, onko kakaran ääressä tehnyt jossakin mettä sillä lailla, mutta tosiaan näin aikuisia, en ole kertaakaan tehnyt. Joo. Olen joskus nähnyt metsureita, jotka karsiikin yhdellä. Niin, joo. Ja hyvinhän nekin on silti pärjännyt esille mitään, mutta mä näen sen turvallisuusriskinä ja vähän koko aika tulee silti sosiaaliseenkin mediaan siitä, että jos on joku loukkaantunut, niin se on monta kertaa se on se, että se on ottanut joku takapotku ja tullut vaikka kauloa. Niin, kyllä. Nyt on jo useampi vuosi aikaa, niin yksi britti asu kiiveis ja teki siellä haastavia puita koko aika ja sitten tuli käymään kotopuolessa ja teki jotakin helppoa puuta, pyhkäsi vesiversoa ja se nyppäsi sen kaulalle ja sitten hän menehtyi sinne. Niin niitä tulee aina säännöllisen epäsäännöllisesti semmoisia valitettavia tapauksia. Se on semmoinen jännä juttu, siis amatöörejähän niitä onnettomuuksia sattuu niin kuin viikoittain. Kyllä. Kaikki ei suinkaan tule lehtiin. Ei. Nuolla on haavat ja se on siinä. Niin, ja sitten mutta niitä tulee ammattilaisille. Kyllä. Joo. Nekään ei pääse lehtiin, jos et ole sillä puussa niin kuin kaikki niin kuin katselijoiden silmissä. Niin. Ja se on jännä juttu, kuinka niin kuin, vaikka nyt se, että joku suorakaato menee päin persiitä, niin se saattaa olla se piha helpoin puu. Ja tässäkin kohtaa niin kun se saattaa olla se yksinkertainen kiipeilyhomma, mikä sä teet vähän vasurilla. Niin just. Pyhkä se pitopu poikki taikka tosiaan vesiversoa. Asenne kysymys se, että pistätkö sen pikkuhomman takia varusteet päälle ja niin. Visiri alas. Kyllä. Et, pitäisi vaan meidän kaikki aina muistaa. Niin on. Me käytetään aika paljon sekä visiiriä että suojalaseja. Että on niin kuin tuplana. Niin. Koska se vaan tahtoo olla sillä lailla, jos tuuli käy päin. Ja kun sä joudut sahaahan paljon hartioiden korkeudella, niin se tulee se hieno pöly sieltä kumminkin silmiin. No siis pölyhän tulee läpi ja sitten kyllä se ei se visiirikään, tulehan sitä alta ja sivuilta. Tulee. Ottaa kimokkeen jostakin ja suoraan. Jostain kummasta se tulee ja siltikin se välillä tulee, vaikka sulla on niin kuin lasit ja visiiri. Että joo. Monta kertaa on tullut silti itselle. Niin. Ollaan käytetty tämmöistä hyvin usein. Miten sä saat niin kuin työntekijöille piettyä sen kurin näistä turvallisuusasioista, että onko sulla niinku kuinka kova roti? Niinku? Ei omasta mielestä. Se on semmoinen niinku ystävällisen kuittailun ilmapiiri pitää säilyttää. Toi on pitkä aihe tosta asiasta, että kuuluuko työmaalla vittuilla. Niin se ei jotenkin, niinku, sehän rupeaa heti särkyyn se koko homma. Jos irvistellään oikeasti kaverille, jonka kanssa ollaan töissä, niin siellä lakkoäkkiä se toiminta kyllä. Ja sitten työmaalla pitää myöskin olla semmoinen mun mielestä, mikä täytyy aina muistaa, että työmaalla ei saa olla semmoista henkilöä, joka ei pystyisi vaikka pysäyttämään sitä työmaata, jos se kokee itse, että se on niin kuin nyt sattuu joku vaarantava virhe. Koska se saattaa olla justiin se ruukie, joka on ollut niin kuin viikon hommissa, niin se saattaa olla se, joka on ainoana siinä kuvakulmassa, että se näkee, että nyt niin kuin näin on tapahtumassa. Niin se ilmapiiri täytyy olla mun mielestäni semmoinen, että jopa se ruukie sieltä voi tosiaan kesähessu sanoa, että odota vähän, että kato, että mikä tuossa on. Että. Ja tähän ainakin yritetty rohkaista. Tämmöinen henkilökohtainen kysymys. Onko sulle itselle sattunut mitään tapaturmaa tai
Uskallatko kertoa jonkun hyvän esimerkin, että ehkä nyt ei sitten näin kannattaisi tehdä? Ei. Jaa, no niin joo. Likipiti juttuja itselle siis on sattunut tietysti, mutta ikänä ei mitään niin kuin tapaturmaa sinänsä. Mutta jos nyt yksi tulee mieleen itseltä, niin semmoinen, että mä reenasin johonkin EM:ia varten ja on se SRT ja tuplaköysi, niin verin nopeasti sitä SRT:tä ulos, ylös tammeen ja taas alas ja taas ylös. Ja sillä välillä mä irrottelin aina ne välineet siitä, jotta mä testaan sen, että kuinka nopeasti mä saan kiinnitettyä ne. No siihen tuli joku ulkopuolinen hessu siihen viereen ja rupesi höpöttää jotakin aivan jonnin joutavia. Ja mulla oli vähän kiire. Mä sanoin, että nyt mun täytyy lähteä. Ja rupesin virittää niitä. Ei kun mä lähdin saman tien niin kuin nouseen ylöspäin. Niin. Ja sulla on niin paljon kikkareita tässä kiinni, että sitä ei oikein niin kuin tajua, että se jää irti se vallan se varsinainen, mikä on siinä kitkalaitteessa. Niin. Koska mulla oli niin kuin ylävaljas, se veti yhteen suuntaan ja sitten oli tuolta tuli polvinousukasta ja tuntui, että tästä kamaa on siinä. Niin. Ja pääsin sinne ylös sinne 15 metriin. Ja ennen kuin mä istun siihen, niin mä aina katson, että se on vielä kiinni se karpiini. Ja huomasin siinä kohtaa, että voi kökkö, mä oon niiden pelekkien nousukkaiden varas. Ja tämmöisten näin. Eli tämä oli nilikas. Niin pelkästään niin kuin tällä ja sitten tuolla polvinousukkaalla siellä ylhäällä. Sitten siellä toisella kerralla koetat tyyrätä sitä ja pistää sitä karpiinia yhdellä kerralla valjaisiin kiinni. Mut aika hyvä esimerkki, miten niinku pieni häiriötekijä niin voi niinku viiä se huomioon siitä itse tekemisestä. Kyllä. Et eihän se voi puussa olla joku lintu tai orava tai drone tai joku tyttö suihkussa kerrostalon parvekkeella. Niin. Siitä meillä on ojeistus myöskin, että sinne ei muuten vilikuilla. Ne ei osaa arvata, että siinä on yhtäkkiä. Niin, että joku on korissa kuikuilevassa niin tai puussa. Ja on joskus tullut törmättyä tilanteeseen. Joo. Joo, mutta tämmöinen kalustokatsaus täällä Mekan luona. Ja me vilkastetaan vielä yhtä aihetta tällä kertaa täältä tähän.